väliin. Perttu Lindgren, sitten Uusitalolle, mutta siinä Lukolla nyt vaihto kesken ja Uusikartano iskee terävästi vastaan ja irtokiekon iskee Santavuori verkkoon. Niin vain painuu kiekko maaliin. Tuomas Santavuori tekee kauden 7. maalinsa. Taakse Jyrkkiölle nyt ei oikein tarvita päästää omista ylös. Keskialoille hyvä avaus ja Joppe Armia. Hieno tarhautukset menee maalille. Huikea näytös! Äärimmäisen huikea näytös! Sanopa, että tämä vetää sanattomaksi tämä koko touhu, mitä Joppe Armia jäällä vetää. Santavuori Armia maalintekijöinä tässä ottelussa enempää ei ole kuin sitten Lukolle. Hyvä pystysyöttö ja hieno on Pettisen laukaus. Menee aivan yläkulmaan. Se merkitään ylivoimamaaliksi. Ja nyt vastaavasti Jokke Ässillä pieni uinahdus. Lukon maali takana. Lukko sieltä kiekon ottaa Lindgren keskialueelle. Hyvä avaus toiseen laitaan. Sieltä tullaan ja siitä lauotaan maali. Hieno tarhautukset ja Lukko tasoittaa. Se on Lauri Tukonen, joka sieltä pääsee tulemaan. Jyrkkiä Uusikartanolle. Jälleen viivaan Jyrkkiä. Sitten Armia. Tuleeko laukaus? Ei. Santavuorelle kiekko. Tämä pelaa Armialle. Armia kutilaisee! Aivan yläkulmaan! Ja sieltä se tulee, mitä me tilattiin! Joel Armia ampuu lämärillä! Ja tämän illan ja ottelun sankarista ei ole kyllä epäilystäkään!